Sitten mennään taas Toronto Maple Leafs, franchise mode jatkuu NHL 25. Eletään äijät isoja hetkiä, kakkoskauden pudotuspelit. Meidän piti voittaa 10 peliä putkeen viime jakson lopussa, että me edes päästiin playoffeihin. Meidän ekakerroksen vastustaja on Carolina Hurricanes. Mä tiedän, että Carolina pelkää. Ne näki ton meidän kauden lopun. Carolina oli hävinnyt viimeiset 10 pelistä 6. Et meillä pitäisi olla pieni etu tässä, mutta Aho on 94 overall Henriken ja Svestnikovin kanssa. Me ei totta kai nähdä näitä pluskemioita. Mutta täytyy sanoa, että hyökkäys on kyllä aika balanssissa ja aika hyvän näköinen. On johtavia pelaajia, on syvyyttä, Jarvis, Slavin Burns, Orlov Walker. Pakisto on paremmin balanssissa kuin meillä. Ehkä ihan ne kärkiluokan starat puuttuu Ahon lisäksi. Et ehkä siinä on meidän etu. Kotsakov ja Andersen maalissa, niillä on 2 hyvää kassarikin laittaa maaliin. Carolina oli koko NRin 4. runkosarjassa, eli haaste on kyllä erittäin kova. Jamie Benn on loukkaantunut, joka on iso menetys tälle joukkueelle, mutta vihdoinkin kauden lopussa me saatiin tää hyökkäys kuntoon. 4. kenttä on kyllä ihan kammottava, mutta ei se mitään. Matthews 98, kaveri teki 70 maalia tällä kaudella. Anteeksi, 76 maalia. Niin onko Matthews nyt valmiina kantaa tän joukkueen pitkälle? Tää tulee olemaan viimeiset playoffit, milloin Matthews, Marner, Nylander, Riley runko on kasassa. Mä voin luvata sen. Tässä on vielä pakista muistutuksena ja Juuse Saros totta kai maalissa. Eikö mennään eka peli vieraissa Carolinaa vastaan. Come on äijät. 10 ottelun voittoputkel mennään ja pidetään tämä. Ensimmäinen erä, ensimmäinen peli. Ja 4-0, Kusmenko 2 maalia, Matthews maali. Meillä on 20 vetoakin, mennään toiseen erään heti. 5-1 johto. Mä en tiedä mitä meidän joukkueelle tapahtui tuossa runkosarjan lopussa. Mä jotenkin nyt hiffasin nämä kentät. Jotenkin ne trade deadline-sekoilut, ne coachivaihtosekoilut. Jotenkin tää kaikki nyt on niinku siivittänyt tän joukkueen tämmöiseen asemaan, että me ollaan ihan pysäyttämättömiä. Voitettiin 5-1 ihan murskavoitto Game 1 Carolinassa. Tanev on loukkaantunut. Ei. Siis musta tuntuu, että nämä loukkaantumiset on nyt ainoa, joka voi jotenkin tätä meidän junaa niinku pysäyttää tällä hetkellä. Meillä on isoja loukkaantumisia. Tanev tosta kakkosparista. Mulla olisi 2 vaihtoehtoa nostaa farmista. Kokkonen tai Benoit. Kyllä nyt nuorennusleikkaus. Mä nostan Kokkosen tonne ylös. Ehkä vähän riski. Ei ole yhtä samalla kokemusta kuin Benoitilla, mutta mä luotan meidän nuoriin suomalaisiin. Meillä on Hirvonen ja Niemeläkin täällä NHL-rosterissa. Ei saa kyllä mitään pluskemia Bearin kanssa. Mä en ykköspari halua muuttaa, kun se on pelannut niin hyvin. Ihan sama kenenkaan Kokkonen pelaa, niin se on -3 kemia. Ei, kyllä se Benotti pitää nostaa. Ei oo todellista. Benotkin ottaa -3. Mutta mä otan Benoit ja Hakapan kanssa -3. Ei voi mitään. Mä en laita 0 kemian pakkipariin kakkoskenttää. Me sanottiin coachillekin viime jaksossa, että peluttais meidän top 4 pakkeja. Mä huomasin kanssa, että Ben vois pelata myös, mutta mä näytän teille nopeasti. Sillä on vielä tää sairaalalaukku tässä, joka meinaa sitä, että se voi loukkaantua helpommin. Ja joukkue on suorittanut ilman Benniä, niin Hirvonen jatkaa tossa 4. Game 2 Carolinassa. Isoja menetyksiä joukkueella ollut, mutta se ei oo kyllä haitannut yhtään menoa. Siis jos me voitetaan 2 peliä vieraissa NRin top 5 runkosarjan joukkuetta vastaan, olisi kyllä ihan uskomatonta. Eka erä 0-0, toinen erä 1-0 ollaan tappiolla. Vedot 22-22, eli tiukkaa on. Ja Saroskin on löytänyt hyvän formin tässä kauden lopussa. Mä oon yllättävän optimistinen tämän joukkueen suhteen. Siis mä olin jo, niin kuin näitte viime jaksossa, mä olin jo niin kuin puolesväliskautta vähän niin kuin heittänyt. En nyt ihan kirvettä lopullisesti kaivoon, mutta aika lähellä. Mutta sieltä ollaan noustu. Tästä pelistä kyllä ei tuu voittoa. 2-0 johtaa Carolina. 0 jäätiin. Mutta ei oo mikään hätä. Me saatiin kotietu varastettua ekasta 2 pelistä, joka on tärkeä. Ja IFL on loukkaantunut. Arvion mukaan hän on pelikunnassa 14. toukokuuta. Nyt mennään huhtikuuta, 14. toukokuuta. Se on niinku koko ensimmäisen kierroksen pois. Täällä on huutomerkki 3. kentässä. Nyt joutuu, siis Ben, vaikka se on vähän vielä loukkaantunut, niin sen on nyt pakko mennä askiin. Mä en muuta mitään muuta, koska muuten tää homma on toiminut. Kyllä se Tanevinkin, senkin vaan tarvii takaisin. No niin, ja Jamie Benn on vielä täysin toipunut. No, todella hyvä. Okei, eli nyt me ei tarvi huolehtia, että Ben loukkaantuiskaan. 3. peli Torontossa kotona. Ekan vuoden playoffeissa meillä kävi pieni tuuri, että meillä ei tullut loukkaantumisia, mutta nyt niitä on toisen kauden playoffeihin on iskenyt. Ensimmäinen erä, game 3. 0-0. Meillä on 4 erää tehty maaliin. Tää nyt on vähän ei oo hyvä merkki. Mutta ei mitään, toinen erä. Carolina johtaa 2-1. Jotenkin lähdettiin niin kovaa näihin playoffeihin. No niin, ja sieltä Minten 4. kenttä vielä.
Meidän nelonen ei todellakaan paperilla näytä hyvältä, mutta pystyy tekemään maaleja. Ja Atkinson. Ei oo kellos paljon aikaa. Viimeinen minuutti. Come on. Ja Matthews! Ihan ottelun lopussa. Todella iso. Ja mehän mennään jatkoajalle katsomaan. Game 3. Jommalle kummalle tulee se 2-1 sarjan johto. Tää on todella iso matsi. Mennään jollain ihan old school paidoilla. Milloin Toronto on viimeksi voittanut? Juu, jollakin. Tällä me voitettiin, hei. Mennään ihan old schoolilla. Come on, äijät. Aho ei pääse mihinkään, Svesniko ei päässyt mihinkään. Kiinni ne miehet. Ei, ja saman tien. Hyvä Kuzmenko. Toronton media heitti jo meitä bussialle tosta Kuzmenko. Ui, Matthews! Vitsi lähti kaukaa lämä. Kattokaa Matthewsta! Siis domino ihan täysin. Nyt jää juttu ihan kesken. Niin siis, Toronton media jo moitti mua Kuzmenkon sainauksesta. Mikä se oli? 4 vuotta ja 5,5 milliä, jos mä muistan oikein, vai 5 milliä. Aivan katastrofi startti runkosarjalle, veti jollain -20, kans plus-miinuksessa. Mutta laitettiin kaveri ykköseen Marner ja Matthewsin kanssa, niin Johan on tuttulasta. Meillä on pitkä... Tomi! Hieno yritys. Meillä on pitkä aika oltu kattoo meidän jengin tekemistä. Mutta on hyvän näköistä. On hyvän näköistä. Nylander! Viiva. Me myllytetään ihan täysin tällä hetkellä. Ja Nylander rystyllä. Ja Toronto siirtyy 2-1 sarjajohtoon. Kertokaa nyt kommenteissa, kuinka moni teistä uskoo, että me voitetaan tää sarja. Ja kuinka pitkälle tää jengi voi mennä. Fanit on ihan innoissaan. Pyyhkeet lentää. Come on, mä tuun messiin tähän näin. Jos mä olisin nähnyt ennalta tämän loppukauden lennon, niin mä olisin varmaan trade deadlineilla yrittänyt enemmän mun draft-pikkejä vaihtaa. Mä en halunnut tehdä sitä, koska mä luulin, että tällä jengillä ei joka tapauksessa niinku riitä. Mut nyt jos me oltais saatu tähän vielä lisäksi joku, esimerkiksi se Mike Matheson, mitä me yritettiin saada trade deadlineilla, niin sehän olisi niinku todella iso etu. Mutta ei se mitään, nyt ei mietitä sitä, mitä voisi olla. Nyt mennään sillä, mitä meillä on, koska kaikki näyttää hyvältä. Game 4 Torontossa, jos me päästäis 3-1 sarjan johtoon, massiivista. Eka erä. 1-1. Natchez tehnyt ja Matthews tehnyt. Matthews on kyllä kovas lennossa. Toinen erä. 2-1 johto, Mitch Marner. Ei tuu helpolla, tiukka on. Fabri tasoittaa. Taas mennään 3. erään, peli on tasa. Kyllä tää Natchez tekee ilman toisen. Tää sarja tulee ratkee just viimeisiä eri ratkaisuhetkiä. Ketkä nousee esiin ja ketkä ei. Slaavin 4-2. Miten me nyt sulettiin tää 3. erä näin? Jätkät hei. Mulla on täällä ykköset päällä ja tämmönen farssi. Domi sai vielä kavennuksen viimeisellä minuutilla, mutta ei riitä. Carolina varastaa kotiedun takas ja 2-2 tilanteessa matkustetaan takas Carolinaan. Ja Tanev on takas. Tätä me tarvitaan. Kiitos. Tässä on nyt kentät, millä mennään sarjan ratkaisuhetkille. Connorkin on pikkuhiljaa palantumassa loukkaantumisesta. Sillä on toi sairaalalaukku tossa, eli se ei ole 100%, mutta se voi jo pelaa, joten mä laitan kaveri askiin. Nyt tarvitaan joka miestä. Mä laitan Benin 4, saa hyvät boostit kemioihin tällä. No aika lähellä niitä kenttiä, millä me saatiin se 10 ottelun voittoputki kauden lopussa, joten mä luotan tähän. Lisäksi mä kysyin coachilta, miten se haluaisi peluttaa meidän pakkipareja. Ja coachi halusi laittaa Benotin kakkospariin, koska se saa +2 Bearin kanssa Hakanpää ja Niemelän penkille. Coachi on ansainnut runkosarjan perusteella, ton lopun perusteella mun luoton. Ja Saros jatkaa maalista. Game 5, Carolinassa sarja 2-2. Me ei missään nimessä haluta palata Torontoon selkäseinää vasta. Ensimmäinen erä. 1-0 johto, just näin, Morgan Rielly, nättiä. Mulla on tällä hetkellä ihan täys luotto tähän jengiin. Mulla ei ole yhtään semmonen fiilis, että me voitais hävitä tää sarja. Toinen erä. 1-0. Tiukka on. 3. erä. Kamo Juuse. Ja nice! Iso. 2-0 johto. Noniin Juuse. Luukut kiinni. Puolustus. Luukut kiinni. Just näin. Carolina YVllä. Mut AV kestää. Hyvä äijät. Ehkä se on se Benotti siinä kakkosparissa. YV vois ratkaista. Ei tehdä. 2 minaa kellossa. Onko näin? Tää oli hyvä. Siis 2-0 vierasvoitto. Huikee esitys jätkiltä. Carolina joutuu palaamaan meidän kotikentälle Torontoon selkäseinää vasten. Connorkin on nyt täysin terve. Meillä on tällä hetkellä vain Iafalo loukkaantuneena, eli loukkaantumistenkin tilanne on aika hyvä. Mun ei tarvii mitään keskustelua käydä tällä hetkellä. Mulla on semmonen hyvä fiilis tästä, hyvä flow. Mä luulen, että tää Carolina hoidetaan. Ensimmäinen erä. Onks mä vähän liian luottavainen? Martti Nuuk 1-0. Ei oo ohi vielä jätkät. Toinen erä.
4 maalia omia! No niin, nyt se Ahokin heräsi. Mä oon vähän ihmetellyt, että Ahosta ei ole oikein kuulunut tässä sarjassa. Knies teki meille 2, mutta Sebastian Aho ottaa Carolina reppu selkään ja me tarvittais 2 maalia 3. erää. Mä en kyllä... 5-2. Marttinuk, toinen YV-maali. Mistä tää Marttinuk nyt tuli? Ei tää voi mennä Game 7 saman tien. Siis mä olin luottavainen, mutta täytyy sanoa, että niinku, me hävittiin 6-2 katkaisupelissä kotona. Tää ei ollut hyvä merkki. Ethan Bear on loukkaantunut. Ei päästä helpolla jatket. Coachi haluaisi tosi pahasti laittaa Nylanderin, Marnerin ja Matthewsin samaan kenttään, mutta toi... Ne sais +5 kemia. Pitäisikö mun tehdä tää? Siis Marner, Matthews, Nylander, Kuzmenko, Domik, Nice. Tää oli ihan kammottava top 6. Puolet kaudesta me pelattiin näin. Ja me hävittiin tyyliin joka peli. Mut nyt on 1 peli, kaikki marmorit on pöydällä. Kaikki niinku historia vähän niinku lähtee ikkunasta pois. Mä jotenkin haluaisin, että Nylander, Matthews ja Marner olis siellä kentällä kuitenkin kimpassa. Ja koska jos me hävitään tää peli, niin mä sanoin, että tää nelikko ei tuu jatkamaan. Nylanderilla on esim. No trade clause, mutta mä kuulin itse asiassa teiltä kommenteista, että niitä voi kyllä ylipuhua poiskin niistä. Mä en oo siinä vielä onnistunut, mutta mä luotan, että mä voin tehdä sen jatkossa. Ja Marnerihan me sainattiin siihen uuteen 9 milli per vuosi 6 vuotta. Ja sillä ei no trade clausea. Eli mä sanoisin, että Mitch Marnerin tää on tässä niinku helpoiten pölkyllä. Mä luotan nyt Marner, Matthews, Nylander trioon Game 7. Muuten mennään samalla. Jamie Benn ja... Pitäisikö mun nostaa toi Benny tuolta? Mä nostan Benny. Se on isolla rahalla hommattu tähän jengiin. Se vaan pitää nyt suorittaa tämmöisellä hetkellä. Ben ottais kakkosparis, niin en oo kyllä fani. Ei se saa edes +2 enää Tanevin kanssa. Laitetaan Hakanpää tonne viivaan mieluummin kuin Hakanpään niemelle. Mä menen vielä puhua coachille ennen Game 7. Meillä on ollut paljon ylä- ja alamäkiä, mutta sä oot ansainnut mun luottamuksen. Eli pari juttua. Mä haluan, että mun kärkihyökkäät pelaa Game 7 mahdollisimman paljon. Ja puolustajat. Aloitetaan hyökkäjistä. Meidän on ehkä tehtävä muutos. Panostus parhaisiin. Eli nyt on lyhennettävä vaihtopenkkiä ja pelataan meidän top 6 nyt enemmän. Minulla on epäilykseni tästä liikkeestä, kun otetaan huomioon, miten hyvä ylimmän 9 hyökkäämisyvyys on. Mä teen muutoksen. Coach. Jos tää jengi menee maahan, niin tää menee maahan meidän kärkipelaajan voimin. Ja sitten käydään läpi myös puolustus. Ylintä 2 puolustajaa me enemmän. Tää on tehtävä. Eli kärkipelaajat pelaa. Mä olin todella luottavainen. Jotenkin tän koko sarjan sen Game 1 voiton jälkeen. Mä olin todella luottavainen ennen Game 6. Mutta nyt Game 7 Carolinassa. Me tarvitaan se vierasvoitto, jos me halutaan toiselle kierrokselle. Me mennään kyllä hitaana tää koko peli. Hidas startti ollut. 4-7 laukaukset. Ei tuu paljon vetoja. 7-7. Carolina ehkä pikkasen niskan päällä. Laukaukset on tasa. Ja 0-0 peli. 10 ottelun voittoputkella playoffeihin ja nyt me ollaan tässä tilanteessa. Muistakaa jätkät tätä tietä. Ja Svesnikov. Onks se taas tää Toronto top 4? Maksetaan 50 milliä 4 pelaajalle. Ja kukaan ei saa kiekkoa maaliin. Me ollaan 1-0 Ei. Come on, Jamie Benn! Kokemus nousee esiin. Mulla on pakko mennä kattoo vikat 4 minuuttia. Ihan oikeesti. 0-6 paidoilla. Noniin. Miksi meillä on täällä? Meillä on 3. kenttä aloittaa se jostain syystä. Mutta tää on tää Benin kenttä. Benin kenttä on tehnyt jo yhden. Tää on ihan hyvä coach. Ja Ben laittaa Aholle. Ei oo totta, Ben. 4 minuuttia kellossa. Aho ei Miten se päästään kävelemään? Sanos. Ja meidän ykkönen on ihan myllyissä. Ei. Hieno. Nylander. Nyt mennään. Irtos. Laita. Nyt. Marner. Hanaa. Noniin. Come on, Marner. Tää voi olla sun viimeisiä mahdollisuuksia. Ei oo totta. Ja Raili vetää ohi kiekosta. 3 minuuttia kellossa. Fowler syöttää laita. Marner heitellään kentällä. Missä aputoimet? Menotti vaan kattoo vierestä. Hyvä Domi. Fowler. Knies. Kuzmenko. Siinäkö se teet? Hei come on. Off-season hankinta. Hyvä veto. Mitä haittaa peliä? Ei. 2.30 kellossa. Aika vähenee. Jarvis, ei. Hyvä Saros. Miten? Tuom, no goal. Ei ollut maali. Miten toi Saros voi ikinä mennä maaliin? Miksi se hylättäis? Onko se veskaajastaminen? En minä tiedä. Tuomari, come on, kerran, hei. Yes, hylättiin. Yes, come on. Mä kävin heittää tuomarille pari seteliä tuolla pöydän alla. Knies, come on Matthew Knies. Sullekin tehtiin just se jatkodiili kesällä. Ei tää voi loppua näin. Ben, Jamie Benn. Olisiko illan toinen Ben? Miltä se tuntuis? Miten me ollaan häviämässä tälle Carolinalle? Eihän ne osais pelaa ja Ben menettää kiekkoa.
1,5 minuuttia kellos. Macman. Meillä on ihan väärät jätkät täällä kentällä. Ei ne mene noilla. Mutta hyökkäyspallotus, me saadaan ykköskenttä jäälle. Matthews, Nylander, Marner. Ehkä viimeinen vaihto samassa joukkueessa. Matthews viivaa. Niemelä! Me voitetaan aloitus. Meillä on täyspaine päällä. Matthews, tää on todella iso aloitus nyt. Ei sä häviä sitä. Kauden tärkein aloitus. Ja Carolina purkaa paineen. Ei päästä. Hieno. Hakanpää. Nyt nostaa. Matthews. 76 maalia. Mä muistutan sua siitä jatkuvasti. Oi, kun Nylander yrittää ruokkia, mut ei ne löydä toisiaan. 50 sekuntia. Nyt tarvitaan veskari pois pikkuhiljaa. Marner. Aivan hapoilla, Marner. Aivan hapoilla. Mitä sä teet? Joo, toi jätkän päivät on nähty Torontossa. Meillä on veskari pois. Ei. Vielä on toivoa. Pitkä kiekko, 30 sekuntia kellossa. Jamie Benn katsoa nyt. Viimeinen chance Stanley Cupiin. Mitä täällä tapahtuu, hei? Eikä Nylander saanut boksia. Mitä? Tuomari! Hei! Me sovittiin, kun mä laitan sulle pari euroa tuolla. Eikö tuolla MobilePay perille? Ai tää on 4-4. Okei, vielä olisi chanssi. Ketä meillä on kentällä? Fowler. Domi! Max Domi! Viimeisellä minuutilla. Mä yritän olla liikaa innostumatta, ettei naapuri. Näistä seinillä ilmeisesti kuuluu aika paljon, mutta... Miten te voitte jätkät olla noin rauhallisia? 20 sekuntia jäljellä. Mihin tää ratkee? 4-4. Sama kenttä. Domi, Knies ja Fowler. Mitä? Riley! Oi. Mä kerron kuvio. Domi Benotille. Benot syöttää takas sulle Domi ja sä vedät one-timerin sisään. Benot! Lähti ite ratkaisee. Ei oo pelannut koko kaudella niinku NRissä. Playoffeihin nostettiin. Ja nyt niinku... Tää oli muuten aika jännä tää mun Benot haku playoffeihin. Nice. Seinille vaan. Jatkoaika. Näin tää on päätettävä. Aina sen vaikeamman kautta tai jengin kanssa. Oli se sitten franchise mode NRissä tai oikeassa elämässä. Tää on aika realistinen sarja. Toivottavasti tää ei oo kuitenkaan niin realistinen, että Toronto häviäisi Game 7 niin kuin tää yleensä päättyy. Iso aloitus. Aho vastassa. Ja siis Matthewsen pitäisi opetella aloittaa. Aho, levyyks vähän nättiä. Hei, Svesnikovi kiinni! Ei voi peruuttaa! Hyvä Fowler. Fowlerilla oli enemmän malttia kuin mulla. Ehkä se pelasi hyvin Hyvin tulee kulmasta. No niin, nyt vaan pois alueelta. Hieno. Matthews. Marner. Tulee viiva yli. Marner. Matthews. Jälleen kerran hyökkäyspään aloituksessa. Ja Matthews ei voita aloituksen aloitusta. Tiedätkö Matthews, kuinka tärkeitä nämä voi olla jatkoajoilla? Hyvä takakarvaus, mä tykkäsin tästä kyllä. Matthews, nyt mennään. Oikeesti. Mä haluun, että sä ratkaiset tän. Joukkueen kapteeni, joukkueen sydän. Hyvä yritys. 30 sekuntia jäljellä. 4-4. No. Siis Fowler. Mikä trade me tehtiin kauden alusta? Toi Cam Fowler on ollut aivan uskomaton Game 7:issä. Matthews! Haki jollain ihan ihme veivillä. Domi tasoitti tän peli. Mä luotan Domiin. Ja Domi hoitaa nää aloitukset. Täyspaine päällä. Benoit! Tanev! Ei ne mene kyllä noin liian kaukaa. Nyt lähdetään kokeilemaan. Tanev ja Benot. Ei oo ehkä tarpeeksi kiekollista voimaa 4-4 kiinni. Hieno Benot. No, mä en tykkää tästä Benotista. Aivan katastrofi syöttö. Noniin, 4-4 ohi. Ei. Jarvis. Hieno. Hyvä blokki. Hyvä puolustus meillä. Meillä on tosi tiivis puolustus ollut. Ei oo niinku 0 maalintekopaikkaa ollut Game 7:stä nyt kun me ollaan tultu kattoon niin Carolinalle. Niinku 0. Ei. Vitsi mä jinksaan nää aina. Mä jinksaan aina nää! Mikä? Kuka laittoi omiin? Tane maltti nyt, hei. Oikeesti nyt. Tää Benot Tane pakkipari antaa mulle semmosia sydämen tykymyksiä. Nice. Kusmenko. Nice! Me liian kaukaa vedetään. Pitäis päästä lähemmäs maalia jäijä. Ei se me... Ja Matthew nice! Bang! Ja Toronto Maple Leafs siirtyy toiselle pudotuspelikierrokselle.
Kuka olisi uskonut? Tää sarja on ihan uskomaton. Viime vuoden playoffit oli ihan sairaat. Tää kausi on ollut ihan älytön. Matthew Nice vetää siniviivalta. Suoran lämäri sisään. Siis oikeesti miettii meidän off-season hankintoja, miettii näitä soppareita, mitä me ollaan tehty. Ja nimenomaan pidettiin Nice viime kesänä, olisi ollut optio, että me oltais päästetty se menee. Jamie Benn, ollut aika näkymätön tämän kauden, mutta Game 7issä iso kavennusmaali. Juuse Saros, ottelun toinen tähti Game 7issä, 94 torjuntaprosentilla. Kyllä me ollaan jotain tehty oikein. Mikään ei ole ohi. Kuka on seuraavalla kierroksella vastassa? New York Islanders! Ilmanen. Jatketaan seuraavalla kerralla.